No mene sä sitten maaliin. Aika pian. Ne palauttaa kartta. Mutta eihän se ottanut kaikkia rästejä. On sitä. Jaha. No niin, seuraassa kartta. Ollaan me menty kiveen ohi tommoseen. Ei. Nyt meidän täytyisi löytää se kivi. Eli pitäis mennä tonne. Joo, varmaankin. Katohan monta rastaa. Näkyykö missään kiveä? Tässä. Joo. Herästi. Sitä ei varmaan tarvitse käydä koskemassa nyt, se vaan riittää kun nyt ne vaan merkataan.